No niin, morjes. Vielä on kesä jäljellä. Nyt on elokuun 18. päivä ja kaunis keli, melkein tuuletonta ollut tänäänkin. Ja ei ole nyt kerkennyt reissaa, että aika paljon on ollut kalastushommaa tehnyt ja siianpyyntiä merellä, mutta ajattelin nyt, kun on sunnuntai, niin mulla on vielä maanantai otettu lomapäivä tähän, niin vähän lyhyempi viikko, 4 päivän viikko, kun on 1 lomapäivä, niin ajattelin nyt mennä vielä tuohon mökille yöksi tässä sunnuntai maanantai välillä ja tää leikata nurmikkoa ja venettäkin pitäisi vähän putsata ja sen semmoista, mutta katsellaan vähän siinä, että mitä saadaan tuuskattua sitten siinä aikaiseksi. Keli on ainakin tosi hieno, 22 on tosiaan lämmintä vielä. Mutta aika semmonen aamullakin oli tänä aamuna tuossa niin sumunen keli ja todella kosteeta, että kyllä se syksy kuitenkin rupeaa siitä tuleen vielä. Jees, mutta katsellaanpa siellä lisää, että miltä keli näyttää. Melkein laittaa sillä, että tuo ovi on merelle päin. Voihan tässä kääntää nyt, mutta leikkaan tuon nurmikon, niin mä paan sitten se vasta oikeaan paikkaan. Kääntää tähän ajotielle, niin ei oo ruohonleikkuu ees. Sitten vois peruuttaa vaikka tuohon kuusen väliin sen jälkeen. Jees, mutta tässäpä se on pois sitten ruohonleikkuu. Joo, on kyllä tosi lämmin, kun tässä niin jotenkin vielä paremmin tää aurinko kuin kaupungissa tulee, mutta tuulikin on maalta päin, että ei paljon meri käy. Jees, mutta ei kai siinä muuta kuin ruohonleikkuuseen. Mistä se riittäisi tuo roikka jatkamatta, mutta ehkä se tuosta riittää. Kokeillaanpa tästä. Aika tarkalla on, mutta saapa nähdä riittääkö. Kyllä se taitaa justiin riittää. Ei viitti saada tuon puskan tälle puolellekaan, kun se on niin vinompi kohta. Hyvinhän tämä riitti. Ei tehnyt tiukkaakaan. No, nyt on auto virrassa. Tässä on muutenkin hyvä tehdä vähän huoltohommia samalla. Nyt on nurmikko leikattu, mutta ajattelin, että tuo veneviruttelun jälkeen, kun oltiin viimeksi tuolla Oulussa, niin joutui
vähän sateen jälkeen märkänä käärimään tuo markiisin kasaan, niin ajattelin, että jos siinä on vähän jotain kosteutta, niin laitoin sen nyt auki hetkeksi tuohon, että ainakin on kuiva sitten, kun käärii uudestaan kasaan. Mökillä ei ole sillä lailla väliä, että ei tule markiisille ole tässä käyttöä tässä auton luona. Nurmikko tuli leikattua vai mä en tiedä voiko tätä nurmikoksi sanoa, mutta heinä nyt kuitenkin. Tienvarret niitetty ja sitten tästä auton ympäriltäkin jonkun verran. No, onpahan nyt taas kunnossa. Joo, pitää tosiaan antaa se hetken kuivaa ennen kuin käärii kasaan. Hyvä välillä tehdä tämmöistä pikkuhuoltoa ajankulua samalla tässä, kun puuhastelee. Meri on kyllä keliltään kaunis, että ei ole aallokkoa ja tuulta. Pieni tuulevire tuolta etelän puolelta, mutta sehän on lämmintä tuulta. Merivesi on pinnasta semmoinen 19 astetta. En tiedä, tarkeneeko saunasta uijaa. En ole kertaakaan tänä kesänä täällä uinut. Semmonen. Jees, mutta jatketaanpa tässä puuhastelua. No niin, nyt on markiisi kuivannut, panin sen takaisin tuon, että ei turhaa yöllä sitten vedä kosteutta se pintaan, kun sai kuivaksi. Tuulihan näyttää entisestään tyyntyvät. Ihan kaunis ilta. Ja hiljasta on. Eikä siinä, pitää varmaan mennä laittaa saunaan tulet. Hyvä, että sai tuo nurmikonkin leikattua, niin ei jäänyt sitäkään sitten huomioon. Pannaanpas tulet, jos saa syttymään. Ei sitä koskaan tiedä. Koivut on ainakin kuivia, että luulisi syttymään. Ainakin hyvin otti alkuun. Nytpä se erottuu, että piipusta tulee savua. Että kyllä siellä sauna on päällä. No niin, huomenta taas. Nyt on hyvin nukuttu yö ja täytyypä sanoa, että olipahan pimiä täällä metsän keskellä nyt. On elokuun puoliväli kuitenkin ohitettu, niin tosi pimiä, kun ei ole mitään valosaastetta eikä katuvaloja, mutta onneksi mökissä ja autossa on valoja, että sillä näkee. Olen tuossa tehnyt vähän hommia ja kävin vielä aamusaunassa ja semmoista muuta pientä mökkihuoltohommaa. Keli on muuttunut varsin tuuliseksi, mutta merivesi on korkealla. Tietysti tuulee maalta päin nyt, niin ei tässä aallokkoa ole, mutta tuuli on kohtuullisen reipas. Tennareilla ei pääse veneeseen, että sen verran on korkealla tuo vesi, mutta sehän nyt seilaa tässä metriä ylös ja alas merenrannassa muutenkin ees takaisin. Jees. Mutta tässä rannassa istuskeli ja nauti aamukahvit ja sitten oli tosiaan vessanputsaushommaa tuolla ja muuta semmoista. Niin mitä tein ja eilen leikkasin sen nurmikon ja kävin pyörälenkillä. Kaikenlaista pientä puuhaa tässä. Mutta näin se menee, maanantai vapaa päivä ja viikonloppuna kun tuli kalastettua sitä siikaa, niin täytyy, tai viime viikolla, niin täytyy vielä käsitellä ne loput. Olen pannut savuunia varten.
Mutta näin. Pitääpä vielä katsoa paikat lukkoon ja sittenhän sitä voisi lähteä ajelemaan kotiin päin. Koiraa pitää mennä ulkoiluttaa. Jees, mutta onhan muuten ihan kaunis keli. Tuossa tuli aamulla joku vesiripsutuskuuro, mutta ei se nyt montaa pisaraa satanut. Ei voi käytännössä sanoa, että vaikka olisi ollut ulkona, niin ei olisi kastunut. Mutta merivesi on kirkasta näin syksyllä. Vaikkakin raitista. Ei kai siinä muuta kuin laittaa ove kiinni. Ja tuohan oli tuo ruohonleikkuri tyhjä bensakanisteri, pitää hakea mukaan. Mustikakki on kerätty tontilta jo, että eipä tässä enää marjoja oikeastaan ole, mutta puolukoitahan tuossa näkyy jonkun verran olevan, kun katsoo. Kaipa täällä kaikki ok. Ei siinä mitään. No, saunassakin. Ei muuta kuin ovet kiinni. Tuo on hyvä, kun ei ole sääskiä näin loppukesänä. Semmonen. Tää katsoa nyt sitten. Otin tosiaan tuo auto eilen liikenteeseen, että menisikö ensi viikonloppuna johonkin, mutta aikapa näyttää. Mutta ei kai siinä kuin menoksi. 22 astetta näyttää lämmintä niin tuo auton mittari. Hyvin lämmin keli on. Joo. Tästähän me lähetään. Hyvin on kasvanut nuo lepät tässä pihatien varressa. Täytyy ottaa pensasleikkuria vähän niitä harventaa tässä vielä syksyllä. Kohta rupeaa ottaa autoa, en ihan vielä ota, mutta jos kasvaa pitemmäksi. Kyllä se kohta varmaan syksyiseksi muuttuu tuo keli, että rupeaa tuuleskelee ja on tämmöistä vähän epävakaista. Tuo tuntuu, että tekee paljon, kun yö on kostia ja pimiä, niin tulee semmonen tunne, että kesä alkaa olemaan lopulla, vaikka tää päivä piti olla tämmöistä keliä ja sitten loppuviikoksi taas parantua. Tai kesäisempää olla, sanotaan niin. Teikai tässä kun ajelee tosiaan kotia kohti, niin kiitos kun katsot videoa ja ellet ole vielä tilannut kanavaa, niin pappa tuosta alhaalta kanavatilaukseen ja tilaa ne ilmoitukset, niin saat heti tietää kun tulee uusi video. Mutta kiitoksia kaikille ja mukavaa viikon jatkoa.